Tampereen keskustaan. Täällä järjestetään Tampereen rakentajakillan pussikäynä 22. päivän huhtikuuta 2015. Ideanahan on siis, että nämä kauniit rakkauden lukot ovat ikävä kyllä nostaneet sillan painoa sen verran, että tää ei kestä muuta kuin yhden ihmisen kerrallaan. Vähän vois kyllä olla parempi keli mun mielestä, tästä tuu yhtään mitään kyllä tällä hetkellä. Nyt come on, leikkaa ite. Come on. Oi jumalauta. Nyt se kuvaa. Kuvaako se? Joo, nyt se kuvaa. Se ei ehkä äsken kuvannut ollenkaan sitä. Ensimmäinen jäy. Heippa! Meillä on oikein kyllä tämmönen tilanne täällä Matasillalla. Tässä ei pääse yksi ihminen kerrallaan kulkemaan. Hyvä väylä siinä, että voit ajaa vähän. Okei. Joo, tässä sitten. Nyt on parhaillaan sellainen tilanne, että ihmiset on jostakin syystä laittanut lukkoja pelkästään tälle puolelle. Ja sitten vesi työntää täältä, aiheuttaa sen, että silta taipuu. Se aiheuttaa äärettömän kovaa rakennusta tämän puolen palkkeihin. Sitä varten meidän täytyy takaprosenttisesti itse kävelemään ihan oikeita reunaa. Eli kannattaa kävellä oikeasta reunasta. Se auttaa meidän tutkimustyötä. Selvä. Voi mennä yksi kerrallaan. Odottakaa hetki, yksi kerrallaan. No itse asiassa siellä on jo parhaillaan pieniä murtumia. Tämähän on, oliko se 70-luvulla alettu tää silta tähän. Siellä on se teräsbetoni pikkuhiljaa joko veden korroosiosta niinku haurastunut. Ja parhaillaan tehdään mittauksia, mutta mitään hengenvaaraa ei pitäisi kuitenkaan olla. Toiminta. Tutkitaan ihmismäärän vaikutusta ton sillan. Meillä on tutkimusryhmä tuolla perustuksessa katsomassa, että miten vaikuttaa. Tässä on ollut tänä keväänä, tätä julistetaan sortumisvaaraa. Joo. Todennäköisesti. Helsingissä on jouduttiin poistamaan kaikki lukot. Oli oikeesti ensimmäinen. Ei, tää on tosiaan. Mieluiten ehkä lähempää tätä metallia. Siinä ja siinä. Varovainen pitää olla. Mut jos ajaa suht reunassa, niin pitäisi olla ihan turvallista. Enemmän lukot aiheuttanut vaaratilanteen. Noin on kanssa menetty paino sen verran. Ei voida päästää kuin ihan muutama kerrallaan. Mä en tiedä, mä oon vaan töissä täällä. One in time. Okay. We're having a little issues here with the locks here, with the tunnel construction site, with very high water flowing, and the bridge is having very high loads. Okay. So we have to let only one people at a time, which doesn't seem to be right now. But you can go soon. You can go. Pysähyppä siihen! Stop, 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 stop! Joo, täällä heiluu nää lukot niin paljon. Okei, hiljaa voit lähteä sieltä etenemään. Terve! Yksi kerrallaan sillalle. Ei vissiin. Drug life. I'm so hood, 30 inches on the Chevrolet. I'm so hood, 30 inches on the Chevrolet. Hei, vasempaan reunaan, ettei tuu. Joo, sieltä kävelet. Mahdollisimman kiinni sillä taiteessa. Menkääs eri puolille sitä siltaa, että se paino tulee just noin. Paino on tasaisempi. Hyvä. Aika loput painaa, on sitä hajua. Ei oo meillä hajua, se on sillä ylemmällä tasolla. Vasemmalle vaan. Joo, sinne vaan. Pysähdy hetkeksi. Alko nyt heiluttua paine sen verran, ettei tiedä milloin kaatuu. Mä katon täältä. Jatka vaan matkaa. Sen lisäksi kun tää paino on täällä oikealla puolella niin pahasti. Onko kuulla siihen vasempaan käteen? Ja
ihan tuonne sitä vasempaa reunaa, niin kuin herra täällä näyttää. Niin mä annan sitten lisäohjeita. Tätä vaan. Tai tietojen alle. Pysähdy sen kaavakuulan kanssa. Nyt on alkanut vähän täriseä tää silta täältä. Ihan hiljaa voit lähteä eteneen. Ihan pikkusia askeleita. Hiljempaa vaan. Hyvä. Nosta sitä kahvakuulaa vähän korkeammalle. Joo, hyvä. Just sen vatsan kohdalle. Hyvä. Just noin. Läpsy se vai. Elikkä tosiaan noi painaa niin paljon, joudutaan tasapainottaa. Vasempaa reunaa ja kävelet sen kanssa. Kävelkää tässä hänen perässä vasenta reunaa. Pysähdyppä vähän aikaa. Pysähdy vaan. Hyvä. Kaverit saa kiinni. Sitten lähtekää liikkeelle vaan. Tosi hitaasti kävelkää. Elikkäs nää... Te leikkaatte noin roskat tosta irti. Joo, leikataan. Oi, näitä ikinä tiedä näistä siltarakenteista. Se ei ole meidän. Me ollaan tästä Alvari Oy:stä. Ihan vaan pidetään nyt tätä liikennejärjestelmää yllä. Mutta sitten Rakennustaskinen Oy hoitaa tän loppuun ja sitten toivottavasti... Joo. Unohdin pyytää numeroa. Elikkä ootte varmaan huomannut, että tässä näitä lemmenlukkoja. Mitä on kertonut nyt sitten sen verran, että ei voida laittaa kuin 1, 2 ja muutama kerrallaan. Olen nyt kaventaa tätä siltaa sen verran, kun se kaide on pois käytöstä. Niin laitetaan nyt sellainen, että tästä mun kollega Elina lähtee johtoon autotyylisesti tätä johtamaan ton yli. Elikkä jono! Ja sitten täällä annetaan lisäneuvoja. Tosiaan, Rakennustaskinen on ottanut tän hoitaakseen, että joudutaan nyt tää kaide kunnostamaan. Anteeksi, 1 kerrallaan sillä lailla. Tos koira. Niin kuin sanoin. Lukot on täällä puolella. Joo, te voit 1 kerralla. Voi mennä seuraavaksi. Joo, 1 kerrallaan sillä lailla. Oli niin kyrpiintyneen näköinen, että oli vaikka juju meneminen. Hei! Ootteko kuullut Tekkareiden jäynäkulttuurista? Joo, eli tässä on vaan tämmönen pieni leikillinen jäynätasainen. Eli silta ei oo mihinkään suuntaan oikeesti romahtamassa. Siinä vielä kiitos semmonen diplomi. No hei, Oikein hyvää vapun aikaa. Kiitos paljon. Kiitos samoin. Kiitos. Mä ajattelin, että kovin on hevenen silta, jos noita lukoilla menee Kyllä. Se oli ihan hauska. Joo, Muuta kauppaa ei tule. Okei, nyt tuli siitä kysellä. Tällainen pieni hyvän tahtoinen jäynä vaan hauskaa. Tohon kai. Noniin! Tää on video, et jos liikkuisi. Jäynä. Drug life. I'm so hood, 30 inches on the Chevrolet. I'm so hood, 30 inches on the Chevrolet.